No joo, tervehyksiä tältä työpisteeltä. Otetaan tämmönen kuulumispätkä vaikka tällä kertaa, niin päästän teidät vapun viettoon. Niin. Joo, on ollut aika kiirehinen ja levollinen viikko. Että tuossa oli viime viikon loppuna tuolla Tuuri-hotellissa yhden yön, että sai vähän nollata tai resetoida muistia ja ladata batteria, niin nyt jaksaa taas tehdä töitä. Ja tässä ei ole nyt viime videon jälkeen mitään kummallisempaa ollut, että mitä nyt kyntöaurat on haettu ja sitten mä hain ton Kelajari ja sitten ton VM45, että joo ja sitten niin kuin monet on varmaan nähnytkin, niin tuo aika surkeas kunnos tuo JCP:n sontakauha, niin porukalla sitten funteerattiin ja ostettiin uusi. Tämä on siis kamionhyväkone.com. Tämä on justiin yhtä leviä, eli 2,60 m, mutta tässä on tämä takaseinä on vähän jyrkempi kuin tuossa toisessa, on niin kuin näin jotenkin. Niin. Tässä on pohja pikkusen pitempi kuin tuossa. Tuossa toisessa pitäisi olla. Ja. Mutta joo, oikein hyvän tunton, että sillä hyvä tyhjätä navettaa. Kun alun perin oli suunnitelmis, että tuolla, eli tuo vanha, niin olisi vaan pohoja uusittua kyljet, niin yhtä kallis kuin tuo uusi kauha. Että siinä nyt tuskin on kahta kysymystä sen jälkeen, että kumpi on järkevämpi tehdä. Todettiin, että tuossa porukalla, että se on fiksumpi, kun ostaa suoraan uuden ja jättää tämän tänne. Niin tähän se ei jää siis todellakaan pysyvästi, mutta niin kuin näette, niin tämä on aika surkias kunnos. Tästä on puoli pohjaa revennyt irti ja molemmat kyljet on tuusan paskana. Niin tuumattiin, että sitten kun on hyvä väli, niin uudet kyljet ja sitten pohja kokonansa jollakin metallisepällä, että se tekee uudet nämä kyljet, vaikka olisi suorat näin, että ei ole tällaista kuprua, niin mä sitten hitsaan ne siihen paikalle, niin saa hyvää treeniä siinä. Niin. Tämä on nyt tässä sitten jonkun aikaa. Joo, nyt on ollut. Viime viikolla tuli lunta jonkun verran, mutta nyt on sitä 12 astetta lämmintä, kun me Tervajolta haettiin toi Impretsa tuolta Jakopäärenpasta, niin nyt on sitten näin mukava keli, että tuomme, että jos olisi joku toinen päivä samanlainen, niin voisi Valtrella putsata näitä reunuksia, niin jos sitten tässä kurassa, niin laittaa vaikka tää pedäli kiinni. Sitten tähänkin tämmösen letkusuojan, kun oli jäänyt ylimääräiseksi tämmönen, niin punainen lutku, se tönöttää siinä. En tiedä, onko akus edes virtaa aina. Veikkaan, että ei oo. Olis se kiva kyllä, että tietäis, että mistä tuohon löytää varaa siihen. Niin siinä olisi hyvä harjoitella niin kuitenkin koneen korjusta tai tämmöstä. Että täydellinen aihehan siinä on, että josta toisesta ei kannata mitään ruveta tekemään. Se on niin kuin sun perusauto on ihan hyvä ja näin, että, mutta siinä on turbohajalla, kun se puhaltaa ylimäkehen, niin se kärryää aika tuntuvasti. Oh, täältä on lunta lähtenyt oikein mukavasti. Tänne pikkusen kasoissa vielä jäljellä, mutta tässä kävin tämän päällisen puolen lävitse tämän Kelajarinkin, niin täällä on viime vuonna pelkästään olokia vähän pöyhitty, mutta muutama piikki sieltä, että on poikki, mutta sitten kun menee kokonaansa, niin sitten vasta vaihtaa. Niin. Joo, tämä käy joskus suoraan laittaa perään. Ja se olisi sinänsä hyvä, kun tästä puuttuu tuo remmisuojus kokonaansa. Että sitä mä en ymmärrä, minkä takia tässä on levykytki, satana. Remmivetoisessa kone, mutta tähän olisi hyvä joku suojus vaikka taiteella, että ei se aurinkorupia haalistu tähän tätä, niin
vaikka vuorenmaasta tolla syönyt löytäisikin. Sitten mä toin VM45 tähän, että siinäkään ei ole mitään ihmeempiä, että kunnos tuntuu olevan ja renkaiskin tuntuu olevan ilmat ja pyörii ne jotenkuten. Tuolla oli sitten, se oli johonkin tuolla keskellä, siellä on pari piikkiä vähän löyhällä, että niitä kun jaksaisi kiristellä, niin hyvä olisi, mutta joo. Se on 30. huhtikuuta, jos mä en oikein muistan. Niin. Veikkaan, että kylvämähän pääsee joskus toukokuun puolessa välissä. Jos tuo oma veikkaus osuu kohdalle. Joo, sitten vaikka tästä kurottajasta ottaa nauhaa kans välillä, niin joo, mä laitoin tosiaan paloturvallisuussyistä, niin laitoin jauhesammuttimen tuohon, että se on testattu, että se ei ota renkaaseen, niin kun ei sillä ole muutakaan paikkaa, kun on niin perkäläinen täyteläinen kone, niin ihan hyvä, se on kyllä tällainen lapualainen ukkeli sen sopii ottamaan. Ja Tappara on sitten tripla Suomen mestari peräkkäin. Joku ei sitä tiedä vielä, mutta joo, ei ole JCP:n kanssa moitteihin ollut, että sitten mun viime viikon puolella, kun tästä oli, tää oli aivan satana läpitten ruostunut, että oli, ei ollut maalia enää paljon mihinään, niin mä hion sitä kaikki ruosteet pois ja verin siihen uuden, vittu sinne meni. Siinä on uusi maalipinta nyt, että se oli ihan niin kuin jotakin tällaista koko matkalta, niin tuli siitä nyt paljon kivemman näköinen. Ja sitä mä ihmettelen, että kun tämä on ollut vuoden vanha kone, niin tämä ovi on näyttänyt silloin jo tältä. Jos se on tuollaiselle raudalle maalattu, niin siinä maali pysy, että englannin pojat ei ole oikein tuntunut ymmärtämään, mutta joo, ajattelin sitten johonakin kohtaa, kun on aikaa, niin otat täältäkin ruosteet pois ja samoin täältä ja sitten uusi maali siihenkin, niin on se nyt paljon kivemman näköinenkin. Mutta sillä viisi. Joo. Voi siitä olla montaa mieltä, että joo, toi on ihan turhaa tommonen, mutta ei se mun mielestä ole, kyllä se oma silmää hivellä on paremmiksi, että se olisi läpehän sen ruostanut, mutta joo. Valametilla tuossa ajoin viikonloppuna ensimmäiset sontakuormat pellolla nytten, niin kyllä heinämaa kantaa jotenkuten, mutta kun noita viljapeltoja on kattonut, niin ei kiitos. Joo, ei ole tämänkaan kanssa mitään probleemia ollut, mutta sitten mä yksi päivä, toissapäivänä siis kun mä otin Märjän rehupaalin tuosta lajasta, niin kuului vaan naksia. Perkele se halaksi. Se on oikein kunnolla repsahtanut, että joo. Ajattelin, kun se taipuu oikein tämä koko yläpalkki tästä, niin meni niinku tällaiseksi, mutta painoin se sitten jotenkuten suoraan. Ja mä ajattelin, että joko laittais lattarautaa tähän päälle, tai sitten sellaisen, mulla on sellaista, joka on niinku neliskanttinen rautaputki niinku puoliksi, niin jos sen laittais tähän. Ja mut pitää nyt suunnitella, kun tätäkään ei mitenkään hirveästi tarvita, mutta mä pari viikkoa putkeen halkoonut paalia tällä, niin kyllä niitä rempata pitää aina välillä, mutta kyllä se paalileikkuri hyvä olisi. Joo, kyllä se valamettikin on vaan hyvin pelannut, että ei voi moittia.
Joo, mä ajoin ferkunkin tänne, että mä sais vähän apevoinnun terijät eroteltua, että pari viikkoa sitten edellisen kerran vetäisin nuo terät teräväksi. Mä virhautin tämän apevoinnunkin tuossa viime viikolla, kun kärsseri oli tuolla valmiudessa, niin mukavemman näköinen, mutta jos tuosta katsotaan, niin kyllä ne kuluneet vähän rupee olemaan, mutta ihan hyvä setti se on muuten. Mutta aika tässä nyt tämä ihmeempi. Tää oli tällaiset pikaiset kuulumiset. Ja joo, tosiaan joku miettii, niin hyvin on kaikki asiat. Joo, aika siinä ihmeempiä. Kiitti katsomisesta ja hyvää vappua.